valsattuja levyteräksiä valmistaa Suomessa Rautaruukin terästehdas Raahessa. Terästehdas käsittää koksaamon, sintraamon, 2 masuunia sekä terässulaton ja valssaamon. Tehdas työllistää lähes 4000 henkeä Raahessa ja lähiympäristössä. Teräksen hyvät ominaisuudet syntyvät terässulatolla ja valssaamolla. Terässulatolla sulaan teräkseen lisätään seosaineet, minkä jälkeen teräs valetaan valssausaihioiksi jatkuva valu menetelmällä. Valssaamolla nämä aihiot valsataan tilausten perusteella joko kvarttolevyiksi tai keloiksi. Kuumavalsatun teräksen laaja käyttö perustuu hyviin materiaaliominaisuuksiin sekä edulliseen hintaan ja Rautaruukin toimitusvarmuuteen. Kvarttolevyt ovat mitoiltaan terästehtaan paksuimpia ja leveimpiä tuotteita. Ne valmistetaan levyvalssaamalla. Kvarttolevyjen paksuusalue ulottuu alle 5 mm aina 150 mm saakka. Täällä tarkastusasemalla jokainen levy tarkastetaan. Monet luokitusseurat ovat hyväksyneet Rautaruukin tarkastustoimet vastaamaan heidän omaa tarkastustaan. Olemme nyt nauhavalssaamon ohjaamossa. Nauhavalssaamalla valmistettujen kelojen nauhapaksuus on alueella 1,5 mm–15 mm. Keloista leikataan edelleen nauhalevyjä ja rainoja. Nauhatuotteet ovat mitoiltaan sekä ohuempia että kapeampia tuotteita kuin kvarttolevy. Teräksen lujuuden saavuttamisessa on 2 päämenetelmää: seostaminen ja valssaustekniikka. Seostamalla lujuus saadaan varsinaisiin kuumavalsattuihin teräksiin ja normalisoituihin teräksiin. Valssaustekniikalla tuodaan seostuksen ohella lisää lujuutta lujiin muovattaviin Raex HSF ja Raex Form teräksiin. Raex B booriteräkset karkaistuina ovat lujimpia markkinoilla olevia rakenneteräksiä. Teräksen käyttäjät vaativat teräslevyltä monia ominaisuuksia, joiden kehittämiseksi Rautaruukilla on muun muassa oma tutkimuskeskus. Täällä testausasemalla tutkitaan jokainen valmistunut levyerä, jotta voidaan varmistua sen vastaavan tavoitearvoja ominaisuuksiltaan. Tavoitearvojen taustalla ovat puolestaan asiakkaiden, viranomaisten ja luokitusseurojen vaatimukset. Teräsrakenteen mitoitus perustuu lujuuteen, jonka mittana käytetään yleensä myötölujuutta. Iskusitkeys kuvastaa teräksen kylmäkestävyyttä. Teräsrakenteen alimpaan käyttölämpötilaan vaikuttavat iskusitkeyden ohella rakenteen kuormitus ja ainespaksuudet. Konepajavalmistuksen onnistumiseen ja taloudellisuuteen vaikuttavat teräksen muovattavuus ja hitattavuus. Hyvää kylmämuovattavuutta voidaan hyödyntää ainespaksuuksia ohentamalla ja korvaamalla hitattuja rakenneosia särmötyillä osilla. Väsymiskestävyys on tärkeä käyttöikään vaikuttava ominaisuus vaihtelevasti kuormituissa rakenteissa. Kuumavalsatulta levyltä vaaditaan lisäksi monia muitakin ominaisuuksia, kuten koneistettavuutta, kuumasinkittävyyttä, soveltuvuutta suurtehohitsaukseen ja karkenevuutta. Konepajateollisuus on perinteisesti käyttänyt eniten teräslajia FE37B ja telakkateollisuus tavallista A-luokan laivanrakennusterästä. Rakenneterästen toinen standarditeräs on ollut FE52D. Rautaruukki on tuonut markkinoille uuden yleisteräksen Raex 37-52 moniteräs. Se täyttää kaikki vaativimman yleisen rakenneteräksen FE52D ominaisuusvaatimukset. Moniteräs korvaa kaikki aikaisemmin käytössä olleet yleiset rakenneteräkset. Moniteräksen edut liittyvät ensinnäkin sen teknisiin ominaisuuksiin. Lujuus, taattu särmättävyys, hyvä hitattavuus, iskusitkeys ja kuumasinkittävyys ovat moniteräkselle perusominaisuuksia.
Toinen tärkeä etu on moniteräksen taloudellisuus. Varastokustannukset alenevat varastoitavien teräslajien lukumäärän vähentyessä, saatavuus on turvattu ja hinta on edullinen. Moniteräs onkin viime aikojen ehkä merkittävin materiaaliuutuus suomalaisissa konepajoissa. Konepajan valmistaman tuotteen käyttökelpoisuus asiakkaalleen on tuotteelle tärkeä kilpailutekijä. Kuljetusvälineissä, nostolaitteissa tai vaikkapa tämänkaltaisessa rakenteessa tuotteen oman painon pienentäminen ja valmistuksen yksinkertaistaminen ovat tärkeä osa tuotekehitystä. Nimenomaan liikkuvan kaluston valmistuksessa voidaan lujia, hyvin särmättäviä teräksiä tehokkaasti hyödyntää rakenteiden yksinkertaistamisessa ja valmistuskustannusten alentamisessa. Tämä merkitsee valmistajalle vahvoja, kilpailukykyisiä tuotteita. Entäpä itse tuotteet? Miten uudet, paremmat teräkset näkyvät tuotteiden rakenteessa ja muotoilussa? Selvin ero havaitaan järeiden rakenteiden korvaamisessa ohuemmilla, lujemmilla ja siromilla rakenteilla. Parempi teräksen muovattavuus mahdollistaa hitsattujen rakenteiden korvaamisen särmätyillä. Raex HSF ja Raex Form teräs kestää vielä siinä, missä tavallinen teräs murtuu. Rautaruukin lujien muovattavien teräslajien hyvät ominaisuudet on aikaansaatu optimoidulla seostuksella, teräksen puhtaudella ja kehittyneellä valssaustekniikalla. Tämä 2 kilometrin pituinen putkisilta yhdistää Raahen terästehtaan koksaamon ja terässulaton. Putkisilta kuljettaa koksikaasua terässulatolle. Putkisillan rakenneaineena on käytetty säänkestävää Corten terästä levyinä, putkina, putkipalkkeina sekä hitsattuina levypalkkeina. Corten teräs on hyvä esimerkki Rautaruukin seostetuimmista erikoisteräksistä. Säänkestävyys saadaan aikaan seostamalla teräkseen pieniä määriä kuparia, kromia, nikkeliä ja fosforia. Teräspintaan kehittyy ulkoilmassa sään vaihteluiden alaisena tiivis, vain vähän happea läpäisevä patinakerros. Tämä patina hillitsee tehokkaasti korrosion etenemistä, eikä teräspinta tarvitse kalliita pintakäsittelyjä. Säänkestävien terästen hyvä hilselynkestävyys on etu muun muassa savukaasuolosuhteissa ja lämmityskattiloissa. Hyvä maalin kiinnipysyvyys on tärkeää muun muassa pienveneissä. Seppien ammattikunnan vähenemisen myötä on teräksen karkaisutaito unohtumassa. Tämä arvokas tekniikka on kuitenkin helposti hallittavissa karkaistavien booriterästen avulla. Booriteräkseltä vaaditaan valssaustilassa hyvää käsiteltävyyttä konepajassa, mutta karkaisun jälkeen suurta kovuutta, lujuutta ja kulumiskestävyyttä. Tyypillisiä käyttökohteita näille teräksille ovat maatalous- ja metsätyökalut tai vaikkapa tämä jääkaira. Rautaruukin tunnetuin levyteräs maailmalla on Raex Polar laivanrakennusteräs. Polar-teräkset kestävät tavallisia laivateräksiä paremmin merivesikorroosiota ja soveltuvat erinomaisesti jäissä kulkevien alusten, kuten jäänmurtajien ja tällaisen puskuproomun rakenneaineeksi. Rautaruukki onkin maailman johtava jäänmurtajateräksen toimittaja. Offshore-rakentamiseen on Rautaruukissa kehitetty omat normalisoidut Raex OS-teräslajit. Nämä teräkset täyttävät muun muassa uusimpien norjalaisten spesifikaatioiden suuret laatu- ja ominaisuusvaatimukset. Pohjoisena teräksen valmistajana Rautaruukki tuntee ankarien olosuhteiden teräkselle ja rakenteelle asettamat erityisvaatimukset. Raex Arctic rakenne- ja paineastiateräkset sekä matalan lämpötilan Raex LT paineastiateräkset ovat näihin olosuhteisiin Rautaruukin kehittämiä erikoisteräksiä. Ja vastaavasti kuumaluja teräs 15 MO3 on tarkoitettu käyttökohteisiin, joissa vaaditaan tavallisia teräksiä parempaa kuumankestävyyttä.
Rautaruukki tutkii ja kehittää teräksiä. Monipuolisen yli 500 teräslajia käsittävän valikoiman lisäksi asiakkailla on mahdollisuus sopia erityisvaatimuksista myynnin ja teknisen asiakaspalvelun kanssa. Me haluamme menestyä yhdessä asiakkaidemme kanssa. Asiakas on meillä ykkönen.